alkurata oli oikein hyvä, sitten sä pummaat vaan etäisyyden tuosta kaarteesta. Niin, mä tiedän. Me ollaan ennenkin tätä harjoiteltu. Mut sä et päässyt pälkää sitä. Vai mitä? Mut huomasitko aluksi jopa vähän niinku vesi? Ja näin. Silleen se pitää olla. Ja nyt keskityt Petra, ettei tuu noin myöhässä omaa päätöstä. Joo. Rauhassa vaan, et saat sen suoraksi. Jatka. Hyvä. Hyvä Petra, paino kantapäälle. Ihan sinne sen kaverin ympärillä. Joo. Tasapainoa. Ja pääset taas vähenemään ridan sinne takaosalle, ettei ole liian pitkä. Samalla kun se laukkaa eteen. Hyvä, paino kantapäälle. Ja rytmi vaan. Vähän takasille taas. Ja sitten ridas. Hyvä. 1, 2 Petra vielä kerran, niin